Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Ja kuten aina tiedätte, täällä hosteina toimii minä, Ibrahim Mantsa, ja minun vieressäni on Akim, a.k.a. Akim Momodu. Ja tuolla toisessa päässä on teidän toinen hosti, a.k.a. Abdurrahman Keinaan. Kolmas. Kyllä, anteeksi, kolmas. Ja meillä tänään Miksi vieraana... aina tulee ongelmia tässä mun kohdalla? Okei, anteeksi Abdurrahman Keinaan. Tiedätkö, viimeksi melkein unohdin. Anteeksi. Mut miten tuo oli ongelma? Koska, tiedätkö, mä sanon sen aina vähän... a.k.a. Abdurrahman Keinaan. Ei edes Keinaan. Hei, anteeksi, mä pyydän anteeksi. Se on ehkä tää setup, miten meillä on nykyään. Tää on vähän uusi Tää on tälleen. vähän uusi, totutellaan tähän näin, niin mä uskon jatkosti, että se tulee rullaa paremmin. Joo. Anyways, meillä on tänään täällä vieraana Average Kid Luke. A.k.a. number... Ei, mitä? Onks se number one? Ei se toimi tolleen. A.k.a. Mr. Number One. Joo. Ei, Ei, come on. Mr. Number One, mikä fiilis sulla niinku on tällä hetkellä? Vähän väsynyt, mut sillä hyvä. Me ollaan hengautu täällä vähän aikaa nyt, niin on hyvä. Joo. Tää on vibe paikka. Tää on ihana nähdä, että sua tälleen kasvatusten myös, kun mä en ollut viimeksi, että kun tulitte kuvaamassa tätä podcastia, niin mä oon vähän kipeä tällä hetkellä, ja mä olin missaamassa, mutta mä olin silleen, että koska mä en ollut viimeksi, niin se olisi vähän ehkä disrespectia. Jengi kelasi, meillä on biifiä. Joo, niin sen takia mä oon tänään paikalla, tiets. Joo, me ollaan cool Ibankaan. Joo, tiets. That's my guy. Onks tää niinku eka kerta, kun te näette? Joo, on itse asiassa ihan eka kertaa, kun näen Lukaksen. Niin. Joskus Blockfesten jatkoilla. No mut ei sitä lasketa, en mä lasken noita. Joo, en mäkään koska muista tiedät sitä mitään. että me ei niinku puhuttu tai mitään. Se on enemmäksi siis sillä, että mä näen sut ja mä vaan kävelin. Joo, kävelit ohi. Koetteko te, että ootte niinku skene-frendejä? Aivan Lukaksenkaan. No, en mä tiedä mikä on skene-frendi silleen. Siinä on on a real thing. Koetteko te, että ootte skene-frendejä vai frendejä? Silleen mun mielestä, me ollaan silleen, tiiätsä, Siis, Iba antoi sen numeron, mut se ei toimi. niin, Tolla. tai silleen, se soittaa mulle, mut se ei saa mua kiinni, tiedätkö? Joo. No mut mitä jos eli- mulki on sama ongelma? Niin Iba ei vastaa sullekaan. No, Ei kun sä et vastaa myöskään kellekään. Hä? Tai itse asiassa lately Ei, sä oot vastannut. Iban puhelinnumero ei toimi. Sä Eiks niin? et vastaa. Toimiiko se sulle? Ei, mulle toimii välillä, tiedätkö? Välillä Mulki toimii. Mulla toimii mobile pay Iballe. ei toimi. Mut se ei Sekä toimi sekä soittaa. toimi. Numero ei oo olemassa, mut soittaa, mut mobile Voidaanko me tehdä testi? Koska mun mielestä mun mobile Voidaan. pay toimi. Niin voisit sä avaa mobile pay ja lähetä mulle 100 €. Kato meneekö se läpi. Sä sanoit mulle eilen, että sä laitat mulle 100 €. Ne, mutta siis mä lähetän sulle anyways. Mutta tiedätkö, mä voin lähettää, mutta mä voin receivea, tiedätkö? Okei, Venä, onko sun puhelin pystyisit sä- päällä? On. Pystyisit sä lähettää mulle 100 € mobile pay, sä kato toimiks se. Venä, Jara, mä testaan. Eikä mä testaan soittaa sulle. Joo. Iba. Muista Joo. laittaa Testa kajalle. laita kaiuttimelle ja laita niinku tälleen tähän viereen. Niin katsotaan Ja miltä tässä se mä mun kuulostaa. mielestä... Olkaa hyvä ja tarkkaan. Musta tuntuu se ei soittanut mulle. Anyways, Lukas, siitä on tosi pitkä aika, kun sä istuit täällä viimeksi täällä Molicast huoneessa. No itse asiassa me ollaan nyt uudessa huoneessa. Mutta silloin muistan, me puhuttiin sun kansainvälisestä urasta ja kaikkea, mitä sulla on meneillään niinku senkaan. Mut nyt koko sun ura on tehnyt 180 ja Jep. nyt sä oot niinku tekemässä Suomi-uraa. Et vähän niinku, että miten tässä välissä on käynyt? Musta tuntuu viimeksi, onko siitä 2 vuotta? Joo. Joo, 2 vuotta sitten me puhuttiin. Silloin, oliko No Good just tullut ulos tai jotain? Tuo oli niinku, tosta on Mun mielestä periaatteessa se oli suoraan 2 suoraan, vuotta. melkein tasan 2 vuotta. Joo, siitä eteenpäin meni varmaan joku vuosi. Mä jatkoin noita juttuja, traveling, enkkubiisejä ulos, kaikkia tällaisia juttuja. Sitten sit kun Gettolove tapahtui, olisiko se ollut lokakuu viime vuonna, niin sit se vähän niinku oli sellainen niinku hetki, kun mä vähän niinku olin sillä okei, mä oon tähän niinku, vähän niinku vahingossa hyppäsin suomiskeneen ja sit perus mä jäin vähäksi aikaa. Mä haluan mennä vähän niinku siihen, että miten toi tapahtuu, koska viimeksi me puhuttiin ja silloin aikaisemmin, joku pari vuotta sitten, sulla ei ollut niinku ajatuksen edes ikin tehdä suomeksi musaa. Ja sä mietit tosi paljon silloin, että sä et halua edes vähän niinku kokeilla tota reittiä, vaikka meillä on joskus ollut puheet siitä, että ns. Mitä jos tekis hetkeksi suomeksi, sit hyppäis enkkuun, niin sulla ei ikinä ollut vähän niinku se edes vaihtoehto, että sä tekisit suomeksi. Jep, se ei ollut kaikin sille idea. Mä muistan, mä puhuttiin sille, jos ainoa toi, jos tekisit suomeksi, niin tää, kaikki nää jutut, tietsä. Mut se oli just tolleen, ei mulla ollut mitään ideaa, että mä tekisin sillä, että aina kun mä meni studiolle, aina kun mä kirjoitin jotain, niin kaikki oli englanniksi. Sillä, että sit kun mä aloin tekemään suomeksi, mun piti vähän niinku oppia kanssa, että okei, miten. Sillä siinä kesti sekunti kanssa hiffaa, että jotkut, tietsä, flowt, koska se vieläkin oli silleen, että mä freestylasin englanniksi, ja sit mä vähän niinku
vaihoin, että se oli niinku suomeksi sen jälkeen. Niin sit siinkin mä huomasin, että jotkut esim. Flowt ei vaan toimi suomeksi. Et sit sun pitää vähän niinku sopeutua silleen, että se suomen kieli niinku pystyy taittuu siihen niinku juttuun. Niin ja suomihan ei ole sun vahvin kieli. Me Ei. puhuttiin siitäkin niinku viimeksi, se on yli sun 3. vahvin kieli. Jep. Niin koet sä ton niinku vaikeeksi musan tekemisessä? Musta tuntuu, eka mä katsoin sitä silleen, että ai vittu, mä kuuntelen näitten niinku jotain Pehmoainoa. Silleen kauniisti kirjoitettu, kauniisti kirjoitettu silleen oikeesti silleen vähän niinku runomaisesti silleen kirjoitettu musaa. Niin mä tiesin, että mä en tuu ikinä ole se, joka tekee tällaista. Mut musta tuntuu, että se on ollut vähän niinku vaan hyvä juttu. Et sit mun musa nyt suomeksi on ollut tosi silleen conversational. Silleen, että mä enemmän vaan niinku sanon suoraa juttuja ja puhekielessä. Niin sit varsinkin just niinku ikäluokka, tietsä, 13-28 tai mitä nyt onkaan mun silleen isommat kuuntelijat, niin musta tuntuu, että ne pystyy sit samaistuu siihen vielä paremmin, koska se on silleen niiden kieltä. Joo, tossa mä oon huomannut sun niinku suomen musassa, sulla on selkeästikin silleen oma tyyli. Et silleen, et miten sä löysit sun tyylin? Löysit sä sen heti vai kestikö sulla hetkisenkaan? Mä sanoisin, että silloin kun musta tuntuu, että mulla on ollut se hyvä juttu, että mä en kuunnellut suomi-räppiä junnun. Sillä mä kuuntelin sitä se yksi Posse-biisi, missä on elastinen ja kaikki, ja sit siinä on se metro. Siinä on se Spora, se 8 minuutin biisi. Tiedätkö, missä mä puhun? Mä en tiedä. Se on joku iso Posse-biisi, sitä mä kuuntelin. Ja sit, Se biisi. sä tiedät, missä mä puhun? Ei. Joo, posse. Elekit mä en tiedä. Joo, mut Ehkä jos se menee päälle. Se oli joku kaikki reppasti, että mistä ne tulee ja jotain tällaista. Niin, Kaikki reppas, mistä ne tulee ja tällaista. eikö voi sanoa tällä? Voi. Joo, no niin. Mikä tää oli? Mistä me puhuttiin? Siitä, että mistä löysit sun tyyli. Joo. Niin musta tuntuu, että mun silleen lähtökohta oli vähän eri kuin muut. Et jotkut, tiedätkö, kun sä hyppäät suomi-räppiin, sä oot kuunnellut kaikki muut suomi-räppärit koko sun lapsuuden, ja sun pääs suomi-räppi on niinku tää juttu. Niin mä sanoisin, että mun pääs se oli vaan niinku enkkuräppiin, mut niinku suomeksi. Ja sit mä olin silleen, okei, no anna mä teen samoja biisejä, mitä mä oon tehnyt koko ajan, tai silleen sama tavalla, mitä mä teen biisejä, mutta mä laitan vähän suomen kieltä siihen messiin vielä. Niin sit mä en vähän niinku, koska mä muistan, mä kävin sen niinku ajattelun läpi, että pitääkö mun nyt oppia sille kirjoittaa sille oikeesti hyvää niinku suomi-räppiä tällä, että miten mä sille alan tekemään tätä juttua, ja sit mä mietin vaan, että se on helpompi vaan tehdä sitä niinku, mitä mä ite tuntuu sille, että tää on oikein, sille, että okei. Mä oon tehnyt enkuksi musaa koko ajan, niin aina mun punchline olla enkuksi. Koet sä itse räppäriksi? Välillä joo, välillä en. Silleen musta tuntuu räppäri in general on silleen, se on vaihtunut niin paljon silleen siitä mitä se oli. Silleen ennen, joskus sanotaan 90s, niin sit silloin se oli enemmän silleen, kenellä on tietysti terävin kynä, kuka on se äijä, joka oikeastaan osaa kirjoittaa parhaiten ja silleen flowaa ja kaikki nää jutut. Ja musta tuntuu, että nykyään jos katsoo musaa, niin se on enemmän silleen vibista. Silleen, että se biisi, joka on isoin biisi ja jengi katsoo, että niinku toi on se, niinku, se artisti, ei oo pakollisen äijällä ole silleen, joka lyyrisesti sanoo vitusti. Ennen oli enemmän silleen just, että okei, tää on niinku, tällä räppärillä on niinku se kynä, Tupac Shakur tekee tätä, sitten Biggie tekee tätä, katsoo näitä kaikkia niinku, ketä oli niinku lyyrisesti, kuka pystyi freestylaan kaikkia näitä juttuja. Ja sitten nykyään jos katsoo niinku musaa, niin katsoo jotain Yeet on vitu iso. Ei kukaan ole silleen Yeet on lyyrisesti niinku sairas, mutta se tuo sellaisen vibein, mitä jengi fiilaa, niin sit se on enemmän musta tuntuu silleen vibe over se niinku kilpailu. Että rappi ei ole enää sellainen kilpailu, missä jengi on silleen kuka on paras räppää. Kyllä totakin skene on olemassa, mutta silleen in general rappi on nykyään enemmän silleen, että jos sä pystyt tehdä musaa, mihin jengi samaistuu, mitä jengi fiilaa, joka on myös silleen, ei ole liian vaikeet silleen kuunnella, niin musta tuntuu silloin sä menestyt. Kuuntelet sä ikin nykyään niin suomi-räppiä?
joo, nykyään mä kuuntelen paljon enemmän kuin kuuntelin ennen. Silleen, kyllä mä tiedän, että mulla on jotain biisejä, mitä mä kuuntelin silleen, että perus mun frendit kuunteli samaa ja sit mä kuuntelin, mitä ne kuunteli, mut silleen, sit vasta kun mä aloin tekemään musaa suomeksi, tai kyllä mä aloin kuuntelemaan suomiräppiä silleen, kun mä aloitin tekemään musaa. Koska sit mä aloin katsoa vähän niinku, että ketä muit täällä on Suomessa tekemässä musaa ja millaista musaa ne tekee. Niin sit sen kautta mä aloin kuuntelemaan enemmän ja enemmän. Ja kyllä mä nyt varmaan kuuntelen eniten suomirappia, mitä mä oon kuunnellut mun elämässä. Okei, mua kiinnostaa sit niinku, että mites nyt? Et silleen, että sä oot nyt lähtenyt tekemään tätä Suomi-uraa, sulla on tullut albumi ja näin. Niin mua kiinnostaa tosi paljon, että miten sun sit kansainvälinen ura? Et oot sä menossa enää takas siihen vai jääkö se nyt pauselle? Mikä meininki sen kanssa? Tuleeko ehkä kenties ruotsiksi musiikki yhtäkkiä? Ruotsiksi oikein yksi kysymys. Kaikki silleen vaihtoehtoja mä mietin ja kaikki on sellaisia. Loppujen lopuksi mä oon tosi sellainen, mä hyppään asiasta asiaa. Silleen, että mä en tykkää tehdä samoja juttuja liian pitkään. Esim. Mä tykkään challengea itteeni. Että jos mä saavutan kaiken niin kuin Suomessa ja sit se on vaan niin kuin silleen, että okei, joka 2 vuotta teet areena-keikan ja niin kuin ei ole mitään silleen mitä pystyy tehdä. Silleen, että jos sä oot ihan on top ja ainoa mitä sä pystyt tehdä on either pysyä sieltä tai mennä alas, niin tota niinku paikkaa mä vihaan varmaan eniten. Tai silleen, että sä oot vaan niinku stuck. Silleen, että okei, nyt mun pitää vaan tehdä tää back to back. Et mieluummin sit mä oon silleen, okei, mä tein tän jutun, tää oli fun, anna mä rakennan uudestaan jotain uutta. Et saa nähdä milloin se tapahtuu ja miten mä haluan tehdä sen, mut kyllä mä niinku 100% haluan tehdä enkkumusaa kanssa. Tai musta tuntuu, että sulla on niin hyvä pohja tohon enkulle. Että sä oot kuitenkin aloittanut tekemään musaa enkuksi ja silleen ehkä oppinut jopa musan tekemisen enkuksi. Mikä antaa sulle mun mielestä myös edun tolle suomalle soundille tällä hetkellä Suomessa. Niin mä ainakin näkisin just ton, mitä sä sanoit, että vähän niinku sit kun sä koet itse, että sä oot kompliitannut Suomeen, niin miksi ei? Koska musta tuntuu, että moni, jotka yleensä lähtee kokeilemaan enkkuuraa, ei enkku on niillä niin vahva ns. Ne ei puhu sitä niin hyvin kuin sä puhut sitä. Ja mä veikkaan, että toi voisi olla vahva niin kuin asema verrattuna, jos nyt ennen kuin sulla oli tää Suomi-ura, niin mä koen, sulla ei ollut Suomessa niin paljon faneja. Niin se, että sä ponnahtaisit vähän niin kuin suoraan internationally, niin sulla pitäisi käydä mun mielestä vähän jopa tuuri. Mut nyt kun sulla on tällainen hemo, tai mä koen nykyään, että sulla on hemo niinku fanbase. Et ihan eri ero niinku vaikka vuosi sit ja nyt. On niin se ero. Et kattoo TikTokia, niin siellä on heti kun sä postaat jonkun TikTokin tai joku TikTok missä sä oot, niin siellä on heti ihan sikan kommentteja, että Luke, että I love Luke, sitä, tätä, tota. Niin nyt jos sä lähtisit pushaa jotain kansainvälistä uraa, niin sulla olisi jo valmiiksi vähän niinku ihmisiä takana. Jep, joo, mä silleen in general tai silleen mä tykkään mun faneista vitusti, ne on aina ollut silleen, varsinkin koska mä kelasin silleen, että okei, nyt kun mä alkaa saamaan enemmän silleen kuuntelijoita, faneja tällä, että millaisia ne tulee olla ja tuleeko ne olemaan silleen, että ne on just open-minded tai tuleeko ne olemaan silleen, että teet tätä yhtä musaa koko ajan ja älä tee mitään muuta. Mut silleen ollut leijaa just nyt esim. Kun Spotify Rap tuli, nähdä kuin moni silleen on löytänyt mut Suomi-musan kautta. Ja sit mä näen sieltä, että niiden top 5 biiseissä mä näen silleen, tossa on off. Sit siinä on No Good For You, sit siinä on vitu hyviä, että ne on sit ottanut haltuun noin enkkubiisit, mitä mä oon dropannut jo 2 vuotta sitten kans. Et on ollut leijaa. Ja musta tuntuu kans just toi, niinku, mun tulee paljon DM just jotain jengiä, jotka koittaa, tietsä, aloittaa musiikin teon. Silleen, että ne on silleen, että joo, mä aloitin just musaa, että voit sä antaa mitään vinkkejä, että sä oot tehnyt tää kaiken nyt niinku vuodessa, että miten sä pääsit tohon pisteeseen, että niinku tossa ajassa. Että toikin, että mä silleen mä oon tehnyt Suomi-musaa vuoden, mut kyllä mun silleen asema, mistä mä aloitin, oli sellainen, että mä oon niinku tehnyt musaa nyt 4 vuotta. Ja oppinut miten tehdä biisejä ja sit siitä lähtenyt. Ja kans musta tuntuu, että kaikki mitä mä oon oppinut tässä niinku kun mä teen Suomi-musaa, kans tulee sit jeesaa, jos mä hyppään takas siihen enkkujuttuun. Koska silleen kaikki, sitä enemmän biiseitä sä teet, ei oo väliä mikä kieli, niin sitä parempi susta tulee. Okei, no jos me nyt hypätään kunnolla tähän sun Suomi-uraa, niin sun ensimmäinen biisi oli Ghetto Love.
Ja mua kiinnostaa tosi paljon, että miten tää tapahtuu. Siinä oli tosi paljon niinku TikTokissa näkyi kaikkea, tiiätsä, erikoisjuttuja, kaikilla oli omia spekulaatioita ja kaikkea tämmöstä, niin käydään mun mielestä nyt toi läpi, että miten Ghetto Love tapahtui. Toi läpi, joo. Toi oli yksi mun sellaisista hauskimmista sellaisista, niinku, koska mä sanon aina, jos joku kysyy, että mitä mä tekisin, jos mä en tekisi musaa, niin mä sanon aina, että joku marketing juttu, joku silleen tollanen skene olisi niinku leija hyppää siihen. Ja, koska musta tuntuu sekin on luovaa. Sillä että sä keksit jonkun niinku promostrategian ja sit sä meet toteuttaa sitä. Et se on vähän sama niinku sä mietit himas, mä haluan tehdä tällaisen biisin, sä meet studiolle ja sit teet sen biisin. Niin toi biisi, toi oli eka itse asiassa, jos te muistatte kun me puhuttiin siitä videosta, tää YouTube-video, se alkoi siitä ideasta. Nyt mä muistan. Joo, kun mä tulin teille ja mä sanoin, että mä haluaisin tehdä sen. Eikö se video idea mennyt silleen, että me vähän niinku tehtäis semmonen video, että miten tai kuinka tiedätkö, päästiin Suomen top-listoille tuntemattomalla artistilla. Joku tommonen joo, miten juttu. Tehtiin top 50 räppäri Suomessa. Joo, just joku ton tyyppinen video, mä muistan. Niin katsojille se idea oli periaatteessa, että te löydätte jonkun random äijä, joku äijä vaan THL tai mistä vaan. Se tulee studiolle munkaan, mä kirjoitan sille biisin, se äänittää sen uusiksi ja sit Niklakset olisi tehnyt sen musavideon sille ja sitten te olisitte tehnyt sen niinku promon. Vähän niinku te teitte paljon, muista kun Aliain droppasi biisejä, niin sitten teitte vitusti videoita. Vähän niinku samalla tavalla. Niin sit se biisi olisi mennyt top 50. Ja sit mä muistan silloin, mä koitin miettiä, että mikä se biisi voisi olla, että mikä voisi olla niinku läppäjuttu, tollaiseen juttu ja mikä voisi olla kans silleen, mitä voisi promoa helposti. Sitten mä kelasin, Trappers Need Love Too, jotain tällaista, sillä että se olisi ollut niinku tollanen niinku läppä. Ja sit mä olin vaan studiolla, musta tuntuu siinä meni pari kuukautta. Mehän mentiin kuvaa itse asiassa sitä prosessia, että biisiä tehdään ja silloin se oli eri biisi. Ja sit se idea vähän niinku jäi ja sit meni 2-3 kuukautta. Ja sit mä olin studiolla vaan yksi, oli tylsää, ja sit mulla oli biitti, mä en tiennyt, mitä mä teen. Sit mä olisin, anna mä vaan teen niinku tän biisin nyt, niinku tota juttua varten. Niin sit mä olin siinä koneella, mä tein Ghetto Loven, ja silloin se oli niinku, se osa mikä oli TikTokissa, oli ainoa mitä oli niinku äänitetty. Et se ei ollut mikään kokonainen biisi, ei ollut mitään, se oli niinku, kans se niinku faili, se MP3-faili oli niinku se loppu siihen, mihin se TikTok-soundi loppui. Et mä en edes satanut sen beatin jatkuu, mä pidin sen. Mä laitoin sen TikTokkiin, sit mä aloin vaan promoa sitä silleen, että mä kirjoitin silleen, että mä laitoin kuvan Sex Manin, sit mä saan Sex Man liikkua. Mä laitoin toisen videon, kun Ege oli, Emma Gaalois performaa, mä saan Ege Zulu liikki. Mä saan kaikenlaisia eri artisteja silleen, että tää on tän tyypin liikki. Ja sit mä menin, jokainen ihminen, joka tykkäsi videosta, sanotaan, että sä tykkäät mun videosta. Sitten mä menin sun profiiliin, mä katon, sä oot postannut tämän videon, sun kommenteissa on nää 10 ihmistä. Sitten mä menin jokaiseen tyyppiin, sitten mä menin niiden videoon, ja mä laitan vaan jokaiselle silleen, että mulla on Sex Mani leak mun profiilissa, käytä mun soundia. Sitten mä tein sitä silleen, kun mä katoin leffaa pari tuntia. Mä vaan laitoin noit DM, koska mä olin anonyymi, niin mua ei kiinnosta, kukaan ei pystynyt judgeamaan mua. Koska musta tuntuu toi on se juttu, jos jengi tietää, se on vaikeet silleen, että sulla on profiilissa sun naama. Ja sit sä meet random ihmisille sanoa, että voisit käyttää mun soundia. Se tuntuu vähän silleen, en mä kehtaa tehdä. Joo, mut kun mä olin anonyymi, mua ei kiinnostanut. Run it up. Ja sit siinä tuli niinku paris päivässä. Mä tein pari päivää. Sit siinä tuli joku 60 videoa. Ja sit mä huomasin, että siitä tuli juttu, että kukaan ei tiennyt, kuka se oikeasti on. Niin sit mä lopetin sen kommentoimisen ja mä vaan aloin tekemään videoita lisää, missä oli sellaisia niinku, kenen biisi tää on, onks tää. Ja sit siitä tuli se koko juttu, että kuka tää oikeesti on. Mä muistan, mun mielestä soitin. Mä en tiedä, soitiks mä Keinaninkaan vai soitiks mä ite sulle. Kun jengi alkoi vähän niinku epäilee, että onks se sinä
vai onko se joku muu? Ja sit sä et halunnut aluksi edes myöntää, että sä oot sä. Mä lupasin itselleni, että mä en sano kellekään. Mut siis mä muistan, mä soitin sulle ihan ensimmäisen, just kun niitä ekovideoita alkoi tulee, niin pari frendiä lähetti mulle. Ne sanoi mulle, että musta tuntuu toi on, tiedätkö, Lukas tälleen. Sitten mä oon silleen, että mä laitoin niille, tiedätkö, TikTokissa, ei mun mielestä ole tälleen. Jengi on Discordissa täällä, ne kuuntelee sitä vieläkin. Silleen, bro, tää on varmasti Lukas. Sitten ne on silleen, että soita tälle äijälle tai jotain. Tiedät. Sitten mä soitin sulle. Mä muistan siinä puhelussa, että halunnut myöntää mitenkään. Sä et halunnut myöntää. Mut sit siinä lopussa olit silleen, että okei, että tää on minä. Mut tiedät sä, keep it on the low. Älä sano mitään. Joko silloin mä vielä kelasin. Silloin siinä oli tällä joku, jossain kohtaa siinä oli niinku sanotaan, koska siinä oli 800-900 videoa. Ja sillä ei oo, jengi ties, mutta mä en ollut myöntänyt kellekään. Paitsi Aavalle mä olin myöntänyt, koska se hiffasi heti. Sanoiks niitä on siinä, sit mä sanoin joo. Mut kellekään mulle mä en myöntänyt. Sitten mä myönsin jossain kohtaa Villelle ja Kimille, että joo, perus. Ja sit, mitä siinä kävi? Siinä oli, silloin kun siinä oli vielä 900 videoa, mä vielä kelasin, että mä voin pitää sitä anonyymin. Sillä mun lafka ei tiennyt siitä. Kukaan ei hiffannut sitä, niin mä kelasin, että okei, ehkä mä voin pitää tämän jutun oikeasti anonyymin ja sitten mä voin droppaa vaan näitä pitched biisejä suomeksi anonyymisen ja jatkaa mun enkkujuttu ihan normisti. Niin toi oli mun eka kela. Sitten jossain kohtaa siis joku slowas sen down vielä, laittoi sen TikTokiin slowed. Ja tossa vaiheessa kans me oltiin puhuttu. Sitten jengi oli soittanut mulle FaceTime, sano mutsipäivä nimeä toi jossain biisi. Ja sit mä olin, voi vittu, joo on. Sitten tiedätkö, siinä kohtaa mä olin silleen, joo okei, anna mä claimata. Ja siinä vaiheessa oli kans niin, siinä oli niinku joku 1500 videoa. Ja mä aloin miettiä silleen, että okei, nyt mä voin, tää oikeesti silleen, että tää on menossa niinku top 5 Suomessa. Että ehkä mä voin, tiedätkö, ottaa tän ihan niinku mun biisinä. Mä muistan, mietittiin silloin tohon perus, sulla alkoi koodaa jengiä ja alkoi kysyä, että joo, että voiko ne hyppää tohon biisiin. Mutta toi oli sellainen biisi, että se oli niin iso TikTokissa, sä pystyt ite vähän niinku choosea, kenet sä haluut siihen. Joo, mä muistan, kun mä soitin Ibelle, mä olin tää Pyryn kanssa FaceTimeissa ja sit Ibe hyppäsi siihen ja sit mä olin puhunut siinä mä olin käynyt monet keskustelut sille eri ihmisten kanssa, että ketä siihen pitäisi heittää ja mitä siinä pitäisi tehdä, että teekö mä toisen verseen, mitä mä teen. Ja silloin mä olin vielä silleen, että mä en oo vielä, silloin mä vielä mietin, että mä teen tän yhden Suomi-biisin ja sit se on siinä. Että mä en ala tekee versejä, koska sit jengi kelaa, että mä oon niinku hyppäämässä oikeesti tähän. Että mä pidän vaan tän pitched-jutun ja tää on silleen one-off-juttu. Niin ton takia myös mä en tehnyt ite mitään versejä siihen. Ja sit mä muistan, kun mä soitin Ibelle, niin sit eka juttu mitä sanoi, eiks tuo sun biisi? mä mietin, että toi kuulostaa vähän häijät. Sanoin, joo bro, mä soitin just sen takia, että haluat sä hyppää siihen. Sanoin, joo kyllä vitus. Ja sit se hyppäsi siihen seuraavan päivän. Me mentiin studiolle Töölöön. Ja se kuvasi vielä yhden TikTokin. Mä muistan sunkaan me mentiin toi koko keskustelu läpi FaceTimeissa, että kaikki noi niinku kaikki pienet jutut, kaikki noi pienet videot, kans toi niinku Iben video, kun se laittaa, että kuka pitäisi olla tässä, kenen biisi tää on, mä haluan hyppää tähän. Sillä, että joku infotkaa mulle, niin se kuvaa mua siinä studiossa, se kuvaa mun takaraivoa. Niin jengi literally näkee, että se on jo hyppäämässä siellä biisiin, mutta perus jengi netissä, no välillä ne on police, ne löytää kaiken, mutta tossa kohtaa toi meni läpi. Ja sit meni pari päivää ja sit tehtiin se reveal ja sit se oli siinä. Joo, missä mun Blackki? Blackki tulos tohon noin. Tohon seinään. Molicast Black. Hyvä. Myyrmäki Black. Myyrmäki Promotions. Ei mut siis toi markkinointi onnistuu niinku tosi hyvin. Toi on niinku yhti parhaimpia, ehkä ellei paras niinku markkinoitu Suomi-biisi, minkä mä oon ite nähnyt. Joo, musta tuntuu, mä oon enimmäkseen silleen ylpeä siitä, että miten se aloitti nollasta. Se TikTok-käyttäjä, mitä mä tein, silloin 0 seuraajaa. Sillä ei ollut mitään, siinä ei ollut, koska usein tietysti sä oot lafkaalla, jengi sanoo, lafka tekee kaikki, lafka tekee tää. Et toskin silleen, että tos oli 800-900 videoa ennen kuin lafka edes ties, että on niinku mun biisi. Niin sit se on silleen, kans näyttää junnuille. Silleen, jos sä keksit joku hyvä strategia, ja sulla ei oo mitään lafkaa, sulla ei oo mitään,
Olla tää äijä, voidaanko puhua tästä Miten äijästä? sanoo? Aina Nege, tää just äijä. sano, kuulit säkin? Sä kuulit. No onks tää äijä jäänyt matkuun? Mitä mä sanoin? Mä käyn kuulemaan vaan näitä Iva nauraa. Mitä sanoit ennen kuin Lukas alkoi spittaa uudestaan? Ennen kuin lapsa ees tiestä. Sä olisit voinut syödä näin. Sä olisit voinut syödä itse noin rahat. Ei. Eikö se ole totta? Eikö se ole totta? Anyway, back to the topic. Mitä mä olin sanomassa? Niin, että junnuille, että ne voi katsoa tota ja sanoa, okei, mulla on puhelin. Tää biisi on rekattu 100 euron mikil mun koneella FL Studiolla, joka maksaa 200. Et jos sä niinku haluat tehdä sen ja sä keksit jonkun hyvän idean, miten markkinoida sitä, niin sä pystyt tehdä sitä ilman lafkaa kanssa. Sä pystyt tehdä sitä ilman mitään funding. Sun ei tarvitse runnaa, sun ei tarvitse olla tonni taskussa, että sä voit runnaa mitään, tiedät sä, IG ads, TikTok ads. Sä voit tehdä sen ihan niinku himasta vaan. Et ton takia mä oon vieläkin, koska silleen, että mulla on toisia promoja, mitkä on mennyt tosi hyviä, mä oon ollut silleen ylpeä niistäkin. Mut toi on kans silleen, että mulla ei ollut silleen, siinä ei ollut mitään nimeä kans silleen attached to it. Ei ollut silleen, että joo, täällä ei on jo 10 seuraajaa postaa tästä. Vaan se oli silleen, että 0 seuraajaa ei mitään. Aloitetaan nollasta ja sitten mennään ykköseksi. Tuo on sairasta. Et yli eikö saman päivän dropannut Gettomasa ja Lauri Haavi? Joo, se oli sairas päivä. Mä muistan toi päivä, jengi katsoi koko ajan striimejä, mitä tulee tapahtua. Koska se oli niinku, toi päivä oli niinku Suomen historian silleen, Spotify 24H streamit. Niin Gettolovi meni numero 10 all time ja sit toi Fame meni numero 12. Kelaa. Et yleensä tulee joka 3. kuukausi tulee joku tollanen biisi, joka menee top 15. Ja nyt tuli yhtäkkiä saman päivän noin molemmat droppaa ja kaikki molemmat striimaa, että se yli 250k. Nyt on mennyt paljon biisejä, jotka on striimannut enemmän. Mut Siihen aikaan. joo. Tuo oli sun eka numero 1, eiks niin? Eka silleen, tuo oli mun eka oma biisi. Samma Gamla oli 1. Ai niin, totta. Mut se oli niinku remix ja featti. Niin tuo oli eka niinku mun biisi, joo. Ja sä oot 1 tälläkin hetkellä. Jep. Diiva-biisille, eiks niin? Sairasta. Kela, tää ei vaan istu ykkösen. Ykkösen. It's Kela, mad. elämä on muuttunut. Mr. Number 1. Crazy. Life is different. Miltä toi tuntuu? Silleen, että oikeesti sä oot niinku... Mä muistan kun me puhuttiin se, että halunnut tehdä Suomi-uraa. Mutta sä lähdit kokeilemaan jotain uutta ja nyt sä oot 1. Niin miltä toi tuntuu oikeesti? Siis mä oon iloinen, mä oon tosi iloinen myös sen takia, että mä päätin, että jos mä teen suomeksi musaa, mä haluan tehdä mun musaa vaan suomeksi. Ja sit jos jengi fiilaa sitä, ne fiilaa sitä, jos ei, niin ei. Niin mä oon happy, että jengi fiilaa sitä. Musta tuntuu, että jokaisella biisillä mä haluan tehdä jotain niinku omaa. Ja sulla on ollut niinku lista 1, sulla on ollut lista 2, niin koet sä nykyään ennen kuin sä droppaat biisin, että sulla on paineet päästä niinku esim. Top 10? Tai pidät sä vähän niinku sellaisen asian, että okei, että tän on pakko mennä top 10. Koet sä, että se on floppi, jos se jää esim. Top 50, top 30 ulkopuolelle? No mä koitan koko ajan miettiä silleen, että mä muistan itse asiassa silloin Emma Gaalois. Muistatko, kun me käytiin kaupassa ja me kuvattiin joku TikTok? Joo, muistan. Niin mä muistan toi päivä. Ja silloin kun me lähettiin sieltä jonnekin Emma Gaalojen jälkeen, mä muistan toi päivä mulla droppas biisi, joka striimasi 25k ekan päivä. Ja mulle se oli silleen, wow, mitä? Silleen toi oli ihan crazy silleen, että mä olin normisti saanut niinku viikossa, jos mä sain 10k, mä olin silleen mad. Niin sitten mä sain päivässä 25k, oli mulle silleen ihan crazy juttu. Niin mä koitan aina miettiä silleen, että kun mä laitan musaa ulos, silleen joo, tää on music business, joo, tässä on niinku raha involved ja sä haluat menestyä, sä haluat, että sun jutut menee hyvin, mutta loppujen lopuksi vaan se, että jengi kuuntelee mun musaa, että jos on niinku 50k kuuntelua päivästä, on hullu juttu oikeesti. Silleen, että kaikki biisit ei tuu, ja kaikki promot ei tuu menee niin hyvin, että se biisi striimaa 280k päivässä, tai 300 tai mikä nyt onkaan. Että se on silleen, että jos sä oot ylpeä siitä biisistä,
sä teit sun promoon, sä teit parhaan promon, mitä sä pystyt, niin sit be happy vähän niinku. Silleen mulla oli kans esim, mikä tää oli, Sunkaan aina. Niin siinä mä tein mun videot, mä tein mun promot. Mun mielestä mä tein ihan hyvän promo. Se ei lähtenyt mitenkään hullusti. Se meni niinku numero 16. Silleen Drop Day. Mut samalla tosta on tullut silleen, mä aina tiesin, toi on hyvä biisi. Se oli levyllä. Ja toi on niinku vaan steadily koko ajan striimannut hyvin. Et sulla voi olla niinku kans mieluummin mulla on biisi, joka tulee tippuun siellä 20. Ja sit se pysyy top 30 2 kuukautta. Kun se, että mulla on numero 3 ja sit se tippuu top 50 listasta ulos niinku 2 viikossa. Et silleen, et sulla voi olla hyvä haippi, mut sit jos jengi menee Spotify ja ei fiilaa sun biisiä, niin sit se ei jää sinne. Et mieluummin sä teet hyvää musaa ja annat se olla siellä. Sit välilläkin näkee, tai esim. Nyt joku Frank Ocean biisihän meni 12 vuoden jälkeen yhtäkkiä alkoi piikkaa. Silleen vaan perusalbumibiisi. Et silleen, et jengi fiilaa musaa eri aikoihin. Joskus jengi pystyy samaistumaan siihen paremmin, joskus ei. Sitten jengi saa ottaa sen, miten ne haluaa. Niin, että sä haluut silleen, että sun biisit pysyy silleen niinku, että sä vähän niinku katsot, että se on niinku pitkällä tähtäimellä silleen, että jengi kuuntelee sitä. Ja replay value. Niin, siinä on repeat value, silleen, että se ei vaan mene ylös ja sit tippuu vaan alas. 100%. Musta tuntuu, että tolleen sä teet parhaimmat biisit. Silleen, että jos katsoo esim. Ike-albumia, kävi mitä kävi. Mä katsoin just noit Spotify niinku top 10 albumia tänä vuonna. Toi oli vieläkin joku top 6 tai jotain. Ja toi droppas 1,5 vuotta sit. Tai ei varmaan 2 vuotta sit. Kyllä sit on melkein 2 ainakin. Et silleen, että toikin on tollanen juttu, että jos sä teet albumin tai biisejä, jotka on oikeesti vaan hyviä biisejä, niin sit ei sillä ole niin paljon väliä, mitkä sun niinku, no ei sillä ollut mitenkään huonot first week streams tai mitään tällaista. Mut silleen anyways, että on ollut tyyppejä, joilla on varmasti ollut parempia first week streams, mut ei se ole pysynyt noin pitkään. Niin jos sä teet hyvää musaa ja sun fanit fiilaa, ja jos sulla on hyvä fanbase, jotka oikeesti luukuttaa sun musaa, niin sit you're gonna be good. Tekisit sä meidänkaan biisi? Hä? Tekisit sä meidänkaan biisi? Kuka teistä? Meidänkaan veli. Tää biisit on liikkaantunut jo, bro. Ei kun sille tekisit sä meidänkaan biisi sellaisen, mitä voidaan julkaista. Se oli julkaistu jo. Siis et kuuntele. Mä sanon sama juttu, mitä mä sanoin jollekin mun friendille, joka kysyi jos sä alat tekee musaa, ja sä teet sanotaan 5 biisiä. Mä en tuu hyppää sun ekaa biisiä fiittiin. Mut sanotaan, että sä teet 5, ja mä näen, että seuraavat 4 kuukautta, 5 kuukautta, 6 kuukautta, sä oot oikeesti joka päivä sä mietit musaa, joka päivä sä oot niinku into this Niin shit. silleen, että sä oot locked in. Joo, se menee. Niin sit jos sun musa on hyvää, niin mä hyppään siihen. Jos mä oikeesti ite genuinely fiilaan sit, niin sit mä voin hyppää siihen, vaikka sulla ei oo välttämättä 6 kuukaudessa saanut iso platformi, mut jos mä oikeesti näen, että sä koetat tehdä jotain, ja sä oot oikeesti invested, niin sit joo. Koska kyllä mulla on frendejä, jotka tulee perusin, tulee bäkkärille, ne näkee, että sä saat ilmaisia juominen, sanoo, veli mäkin haluan olla artisti. Sitten tiedät sä, joo, puhutaan sit myöhemmin. Kelaa. Mut joo, siis jos mä ite oisin artisti, mä tekisin samoin, tietsä. En mä vaan hyppäisi, tietsä. Koska jengi välillä pelleilee, tietsä, että ne haluu tehdä. Mut sit Joo, ne jengi tulee in and out, tietsä, se on hauska. Kyllä se on hauskaa käydä studioon tekee 1 biisi. Mut sitten, että sä oikeesti haluut niinku tehdä musaa kunnolla ja sä oot oikeesti silleen, sä haluut, että sun musasta tulee parempaa koko ajan ja sä haluut kehittyä, niin toi on vähän eri juttu. Eli ei mun tarvi ottaa musaa tosissaan, veli. Mulla on sunkaan jo pari biisiä, mä ite... Liikaa, eiks se? Fuck you mean, Joo, eiks se? Ei tarvii mitään. What you gonna do? Ei tarvii maksaa tai mitään. Eli noin tehty. Mä laittaa sen ulos. Liikkaa eka veli, pieni SoundCloudiin pystyy. Spotify. Mä laitan sen sinnekin. Lafka Spotify laittaa se vaikee, alas. ei oo vaikee. Tuleeks lafka väliin? Totta kai ne tulee. Saa Jos sä tulla. laitat mun biisi ilman mun lupaa. Mä laitan sit eri nimellä. Nege, se, että sä oot siinä, sun ääni on siinä, eikö se oo sun lupa jo? Ai sen mä oon nauhoittanut sen. Ei. Se, että Mä laitan keskiverto poika lukee, mitä ne tekee? Ei se oo sun artistinimi. Ne omistaa Average Kid Luke. Facts. Mä voin ite vaan suua tai tehdä tollasia. No mut et sä sue sun omaa frendiä. Facts. Riippuu mikä biisi. Mutta mua kiinnostaa nyt, että mitä tästä eteenpäin.
Et nyt sä oot tällä hetkellä lista 1, sulla on ollut kova flow meneillään, sä oot ollut fiittaamassa monessa biisissä, sä oot ite droppaillut aktiivisesti biisejä, niin mitä nyt? Tällä hetkellä mä oon sellaisessa, mä vaan teen musiikkia. Mä oon ottanut vähän silleen breikkiä somesta. Mä en postaile liikaa, mä tuun välillä, teen jotain tänne, niinku postaan jotain, mut silleen vaan silloin kun mun tekee mieli. Vähän niin silleen, nyt mä oon tehnyt, albumi tuli ulos, Diva tuli ulos, nyt on vähän silleen, mä teen mun keikat. Sitten mä menen lomalle vähäksi aikaa, sitten mä tuun takas. Nyt mä haluan vaan keskittyä silleen, tehdä musaa ja en miettiä silleen, että koska ennen albumia esim, niin sit se oli silleen, me tarvitaan näin monta biisiä albumia, me tarvitaan vielä tää tehty, meidän pitää saada toka verse tähän biisiin, meidän pitää tehdä tää. Et silloin oli kunnon silleen agenda, että mitä pitää saada tehtyä, mut nyt on vaan sellainen, että mä voin vaan tehdä musaa silleen rauhassa. Miettiä, että millaista musaa mä haluan tehdä next, mikä on se soundi, mitä mä haluan tehdä next. Et nyt mä oon vaan niinku ollut studiolla tekee uusia juttuja. Nyt sulla tulee olemaan vähän niinku aikaa. Joo, toivottavasti. Eli jos sulla soittaa, haluaa mennä pelaa padelia tai jotain, niin sä vastaat puhelimeen. Padel natsaisi isosti. Joo, mäkin saa urheilla taas. Niin nyt... Joo, mä saan pikkuhiljaa alkaa urheilemaan. Ai vittu. Meidän pitäisi sitten mennä urheilemaan. Mennään. Meidän tekee normijuttuja. Mä puhuin itse asiassa Keinaanista, että me oltais menty pelaa padelia. Joo. Mut me pelattiin kesällä aika paljon sitä Fudel. Fudel sairaan. Fudel on sairaan. Jengi ei tiedä. Ei, näin pärjää muuta. Ei, mut sulla olisi pitää olla, teidän pitää tulla Fudeliin, mä vannon. Se on padel, mut fudispallonkaan. Se on oikeesti leija. Fudispallonkaan. Se on oikeesti leija. Niinku pallo, Fudispallo. Eli teet on 2 äijää molemmilla puolilla, sama kuin normisti. Teillä on yhteensä 5 tatsia. Ja Sä saat pelastaa jalalla. Saat pelaa putkeen. Vai pitääkö sun niinku... Ei jala, ei mitään mailaa. Pelkästään perus fudis. Sitten sanotaan, te vedätte pallon ylös, saa pomppia eka kerran, ennen kuin tulee tatsia. Pomppii kerran, sitten meidän pitää sitä ilmas ja sitten vetää ekasta syötöstä takas. Et silleen, et mä en voi pomputella 3 ja sitten vetää itse takas. Yeah. Vaan mun pitää syöttää tällä se vetää. Yeah. Ja sitten tiedät sä, sama kuin padel, pelaa niinku... Mä voin pomputella esim. 4 ja sit se syöttää 5 on se, kuka... Okei. No joo, jos sä haluat haastaa meidät Fudelis, niin kommentteja vaan tohon. Mut joo, ennen kuin sä lähdet minnekään lomalle tai näin, niin nyt mulla on sulle pikku freestyle. Kun mä katson viimeksi teidän jakson, nää keskeytti sua, kun sä olit niinku freestylemassa suomeksi, joten nyt on se aika, tietsä. Joo, itse asiassa Skenaan laita biitti päälle. Veno, miksi me Veno ennen biittiä? Miksi te ette fiilannut viimeksi? Ei siis, ei, kuuntele. Nyt mä droppasin albumin jengi fiilasi yhtäkkiä. Ei tää oo mitään dick-raidaamista tai mitään. Tää on vaan silleen, me tunnettiin sut silloin. Ja silloin me tunnettiin sut. Ja me oltiin freestylattu sunkaan autossa ja tälleen, ja kuultu kun sä freestylat englanniksi, niin me haluttiin, että jengi saa jengi saa the real Lukas. Ja vieläkin mä oon sitä mieltä, että sä freestylat englanniksi paremmin. Ain't no way sä osaat freestylaa suomeksi. Siis todennäköisesti kun mä alan freestylaa, niin silleen mä tuun vaihtaa kieliä vahingossa. Niin. No, yhtäkkiä tulee, tietsä, 8 baaria englanniksi ja mä en edes huomaa, että se ei ole It's okay. Mut hei, mennään nyt mainoskatkoon ja palataan kohta takaisin mainoskatkolta. Tää on kaupallisessa yhteistyössä KFCn kanssa. Hei, meillä on linkki tossa bios, mistä pääst pelaa sellaista peliä kuin KFCn Happy Bucket. Sä voit voittaa siinä iPhone 16. Kenaa, mitä muut sieltä voi voittaa? Siellä on muun muassa tuhansia eri palkintoja. Ja tuhansia. Ja siellä on esimerkiksi just iPhone 16, Ticketmasteri, 5 kappaletta, 100 € lahjakorttia. Ja linkki siis löytyy deskistä ja tää on niinku... sä heitä mulle ärtykseen vai? Okei, keep going. Ja tää on siis Flappy Bird-tyyppinen peli. ja muistakaa, se miten te voitte voittaa on silleen, että te vaan saatte mahdollisimman parhaan tuloksen ja sitten te voitte voittaa iPhone 16. Ja tää kampanja on voimassa siis joulukuun loppuun mennessä. Eli yritä päästä top 20. Mutta hei, siirrytäänpä takaisin studion pariin. Mulla on tää biitti nyt tässä valmiin. Oot sä ite valmiin? Joo. Sä oot itse Ei kyllä kuulostanut, että sä oot valmiin. Ei kuulostanut, että sä oot ready. Mä vielä varmistan. Oot sä valmiin? Mä oon valmiin, et sä näe, mä oon incognito. Okei, let's get it, man. Yeah. On mun seistäväli, miten mä pystyn räppää tolle? Yeah. Me istuu, bro. Ne näkee mua. Yeah. There's no we in this marketing team. It's only been me out here marketing me.
Mä en tarvii kirjoittajia, teen YouTube-biteistä Spotify miljoonia. Molly Cast, kai mun mikki on pää. Molly Cast, Tiban kaula on jääs. Molly Cast, kai mun blehat on pääs. Road boy, go and get you some cash, yeah. Jos ostan jotain, then it's only the best. Mä hyppäsin whippiin, I'm just too impressed. Mä katsoin sun äijä, sä velkyt stressed. By no man, could I ever be checked? Jätä sun äijä, cause baby I'm next. One call tai SMS. One call, now he your ex, shit, yeah. Eikö Suomi rappi ollut perustunut jenkkiräppinä? Mä oon aitoin räppäri. Give me a $500,000 in advance, baby, I need my money. Shit, do my money dance. Shorty loving all on me, yeah. Give me my money. Give me my money. Okei, mä pääsin vähän räppää teillä nyt. Ei venä hetki, mutta ei tossa ollut Suomeen paljon paskaa. Ei, let's be real. Mitä mä sanoin? Kyllä siinä oli 50-50. Iba kaula jääs, mä sanoin. Se oli ainoa. 80% englanniksi. Car just impressed. Onko täällä ollut joku aito tyyppi, joka menee nyt, laittaa jokaisen ikisen sanan, laskee prosentit? Joo. Ai prosentit, okei. Kuinka monta englanninkielistä sanaa kuin suomista? Kuinka monta suomista? Tiedätkö, laskekaa joka ikinen. Kaikki ja taas, kaikki nuo pienet sanat myös. Laittakaa kommentteihin, kuinka monta prossaa tää räppäs suomeksi ja englanniksi. Mä oikeesti kiinnostaa. Kela me vielä Onko sanottiin. Molly Cast sana suomeksi tai englanniksi? Se on Suomi, sovitaan se on Joo, Suomi. se on nimi. Se on nimi. Se huijat. Jengi sano, nyt sä saat freestylaa suomeksi. Basically nyt me annettiin sille Molly Cast vähän niinku suomeksi ja hiffatsa, niin ne prosentit low-key menee. Ei itse asiassa, ottakaa Molly Cast pois. Molly Cast ei lasketa, sitä ei lasketa. Joo, ei oo kumpikaan. Niin se on nimi. Mitä mun mä sanoin? Car just to impress, give me my money. Nyt se on sun X1 SMS. One SMS. SMS on Suomea. SMS sä sanoit, sä et sanonut SMS. Fuck. Sä oot oikein. Ei, mut oli lit. Siis Ei, mut oli oikeesti tosi hyvä freestyle. Ei kiitos, mä yritin parhaani. Ei kiitos, tää oli uusi Molly Bros video. Shoutout kaikki siellä. Hei, anteeksi. Sä et oo laittanut hakemusta, että sä pääsit hostiksi. Häh? Sä et oo päässyt... Sä oot offended, että mä sanoin bros enkä cast. Tää on Molly Cast. Tää ei oo hakenut. Sorry. No niin, lopeta se. Joo, ei, kiitos, että katsotte Molly Castia. Muistakaa mennä etsiä Average Kid Luke, pistää sitä ainakin seurantaa. Muissa ei oo niin paljon väliä, but it's cool. Shout out, kiitos. Like, comment, subscribe. Comment your shoe size for good luck. Itse asiassa joo. Kommentoi tähän alle sun kengän koko ja Lukas valitsee kommenteista yhden ja loput on historiaa. Mutta kiitos kuitenkin kun katsoitte tän ja kiitos kun kuuntelitte tän Spotifyn puolelta ja me nähdään sitten seuraavan jakson parissa. Joka torstai. Joka torstain, muistakaa, joka torstain.